Tervetuloa toisen SWUL-päivän antiin. Minä olen Tapio Arponen ja tämän perinteisen Suomen suurimman ja vaikutusvaltaisimman urheilujärjestön puheenjohtaja nykyisin. Muutama sana taustaksi, miksi tämmöinen päivä on järjestetty. Tämä on toinen laatuaan. Viime vuonna samaan aikaan suunnilleen järjestimme ensimmäisen, joka käsitteli SWULin historiaa, menneisyyttä. Et sen teemana oli, olisiko 30 vuotta sitten voinut käydä toisin. Kaikkihan tietää, että vuonna 1993 SWUL toiminnallisesti ajettiin alas. Kaikki eivät tiedä sitä, että SWUL on siitä asti toiminut. Vuonna 2013 pääsimme eroon kaikista veloista, mitä entinen elämä oli jättänyt, ja sen jälkeen alettiin pohtia, että onko meillä vielä jotain tekemistä. Kokemusta ainakin on suomalaisesta urheiluelämästä. Ensimmäinen työ, joka uuden järjestelmän aikana on saatu aikaiseksi, on SWULin historia. Toivottavasti olette siihen tutustuneet, jos ette, se on aina mahdollista. SWULin vuosisata ilmestyi 2 vuotta sitten, ja sen tiimoilta sitten viime vuonna järjestettiin ensimmäinen SWUL-päivä. Kun alettiin miettiä, että mitä tehdään eteenpäin, niin totesimme, että tämä toimintamalli sopii meille. Me järjestämme tilaisuuksia, joista ihmiset voivat saada jotakin, jos ovat aiheesta kiinnostuneita. Ja kuinka ollakaan, valmentaminen, varsinkin juuri tällä hetkellä, tuntuu olevan hyvin polttava asia. Olen saanut sen vaikutelman, että Suomessa ei olisi valmentajaosaamista lainkaan, ja urheilijat eivät tiedä, mitä tekevät, koska yhtäkkiä kaikki se, mitä on tehty vuosikymmenten aikana, on jotenkin ollut väärin. Järjestelmä ei epäonnistunut olympiakisoissa, urheilijat kyllä. Siitä tullaan siihen aiheeseen, että miten valmentaja oppii valmentamaan. No, siihen ei tule vastausta täällä tänään, mutta toivottavasti jotain ajatuksia ja uusia näkökulmia. Ja siinä te kaikki voitte olla osallisina. SWUL-päivät jatkuvat ensi vuonna. SWUL täyttää silloin 125 vuotta, ja huolimatta suhteellisen kapeista resursseista jotain kyllä järjestämme. Kaikkein tärkeintä on se, että urheilijalla on suorituspaikka lähellä, harjoitukset ovat säännöllisiä, niissä on osaava ohjaaja ja valmentaja, niitä on riittävä määrä. Mitä nuorempia ollaan, sitä tärkeämpiä nämä asiat ovat. Ja mitä vanhemmaksi tullaan, niin silloin suorituspaikka on siellä, missä parhaiten tuloksia saadaan aikaan ja urheilijat tulevat sille. Ja onneksi meillä on tästä jo nyky-Suomessa hyviä esimerkkejä, missä tehdään tuloksia. Tervetuloa, toivottavasti meillä on antoisa iltapäivä. Nyt sitten Sauli Pollari, joka kantaa kaiken vastuun tämän päivän onnistumisesta tähän asti kertoo, miten toimitaan. Joo, mun puolesta myös tervetuloa lämpimästi tähän tilaisuuteen. Tuossa alussa jossain vaiheessa, tai muutamille mainitsinkin, että tämä sali ilmeisesti kuuluu aika hyvin takarivillekin saakka tämä puhe, että me ei käytetä mikrofonia täällä. Joo, mun nimi tosiaan on Sauli Pollari, ja kun ollaan valmennustilaisuudessa, niin omasta taustastani sen verran, että olen itse ollut joskus yleisurheilija, maajoukkuetason 10-ottelija ja pikajuoksija. Semmoisella taustalla lähden ja
jostain ihmeen syystä on aikanaan päätynyt luisteluliittoon töihin ja olin siellä noin 30 vuotta. Mika ja Jason on ollut pitkään mukana luisteluhommissa ja koko ajankin on ollut, kun Mika aloitti silloin nuorena 14-vuotiaana tai ehkä nuorempanakin pikaluistelu. Mutta joka tapauksessa tämä seminaari, mitä nyt pidetään, niin oli tarkoitus, ensin keskusteltiin tämmöistä ongelmasta kuin valmentajakoulutuksen tason. Taso ei ole riittävän korkea, koska silloin kun SVUL oli aikanaan toimi, silloin oli CPA, perusvalmennuskoulutus, ja sitten kun SVULn toiminta loppui, myös valitettavasti tämä koulutusosa jäi pois. Ja eri lajiliitot ratkaisi omalla tavallaan, mutta aika monet lajiliitot jatkoi niin, että pelkästään lajiosat oli siinä ohjelmassa ja jäi vähän ohuemmaksi sitten tämä perusvalmennustietos, joka on yhteistä kaikille lajeille. Tällä hetkellä on suurin piirtein Suomessa on 80 000 vapaaehtoisvalmentajaa. Siellä on vähän ongelmaa koulutuksessa, mutta sitten ammattivalmentajatutkinnot on eri lajeissa on tosi hyviä ja se ei tarvitse tavallaan sitä, mutta tämä vapaaehtoisvalmentajien koulutus, tässä tarvitaan kunnolla. Lukuisten keskustelun jälkeen tuli sitten mukaan muitakin asioita. Me tätä Savolan Jorman kanssa me valmisteltiin tätä seminaaria yhdessä ja sitten on tullut myös mukaan uusia asioita. Ennen kaikkea tämä yhteistyön puute lajien välillä, valmentajien välillä. Sitten myös se, että liian aikaisin erikoistutaan yhteen lajiin ja sitten sitä kautta myös sitten tämä liian aikainen lopettaminen, eli jo 11-vuotiaana lapset lopettaa liikunnan ja se on aika huolestuttava näkökulma, varsinkin huippu-urheilun kannalta. Mutta oikeastaan tästä lähdetään liikkeelle. Erkka Westerlund aloittaa tämän osion ja Erkkahan kaikki tietää, että hän on jääkiekossa toiminut kaikilla tasoilla. Ja tuliaisiakin on ollut olympialaisista ja MM-kisoista. Taitaa olla ainakin yhteensä 5 mitalia, 2 olympialaisista ja 3 MM-kisoista. Onko suurin piirtein näin? Joo. Eli loistavia. Ja sitten Erkka on toiminut pitkään Jääkiekkoliiton erilaisissa kehittämisjutuissa mukana. Ja Vierumäen urheiluopiston rehtori ja toimitusjohtaja. Ja muutenkin paljon edelleenkin Erkka toimii olympiakomitean erilaisissa kehitysryhmissä tuomassa omaa osaamista asioita. Mutta lähdetään liikkeelle, Erkka, ole hyvä. Klikkäri sillä kanssa vaihtuu. Joo, kiitoksia Tapio ja Sauli kutsusta tänne ja hyvää iltapäivää kaikille. Sauli ensimmäisen kerran joku 3 vuotta sitten soitti ja kysyi tähän. Mä en tiennyt yhtään, että mistä on kysymys. Mä en itse asiassa tiennyt, että osa SVULista on hengissä vielä, mutta mä lupauduin ilman muuta, koska koki, että itse on saanut aikanaan SVULilta paljon. Ensimmäinen semmoinen konkreettinen juttu oli varmaan suurkisa 70 Tampereella. Mä olin tennispelaajana siellä. Hävisin kyllä ensimmäisellä kierroksella Leo Palinille ja putosin jo heti siinä vaiheessa pois. Nautin muuten kisoista. 71. Mitä? 71. 71. Oliko se? No niin. Vanhuus ei tule yksin. Mutta sitten samana vuonna mä myös kävin 13-vuotiaana niin C-perusosa
aloitin valmentamaan 13-vuotiaana. Mä kävin heti siihen alkuun se perusosa. Mä jouduin kyllä sitten käymään sen toisen kerran vielä 7-8, kun mä pyrin Vierumäelle. Mä olin hukannut sen todistuksen. Se ekan jätti. Mä kävin sen toisen kerran ja muutenkin se teki hyvää, kun on hidas oppimaan. Ja sitten kun Svullin toiminta loppu, niin mä olin just silloin menossa Jääkiekkoliittoon, mä olin kehityspäällikkö ja mun vastuualueena oli valmentajakoulutus. Ja meillä käynnistyi kyllä niin kuin lajiliitossa todella iso prosessi, että miten me täytetään tämä tyhjiö. Mä luulen, että me oltiin kyllä ihan kärkipäässä niin kuin siinä, että me reagoitiin siihen välittömästi, että mitä tehdään tässä vaiheessa. Ja varmaan onnistuttiin kohtuullisesti, mutta tässä vanhassa järjestelmässä on todella paljon viisauksia takana. Ja mun mielestä joiltain osin vielä ihan ajankohtainen tänäkin päivänä. Mä oon tosiaan Suomen valmentajien toiminnassa ollut pitkään mukana. Sitten mä oon tällä hetkellä ammattivalmentajien puheenjohtaja, eli tavallaan niin kuin koko se skaala vapaaehtoisista ammattilaisiin. Ja sitten Olympiakomiteassa niin hallituksen varajäsen. Ja kun mä oon tavallaan ollut aina niin kuin vähän enemmän valmentaja, ja nyt kun mä oon ollut vähän urheilujohtajana siellä opettelemassa, että mitä urheilujohtaminen on, varajäsen saa osallistua kokouksiin, niin kyllä mä oon todella huono urheilujohtaja. Jos joskus tuli valmentajana semmoinen tunne, että mä osaan tämän jutun, niin kyllä nyt on niin kuin mennyt opetteluun ja meillä on paljon parantamista suomalaisessa urheilujohtamisessa. Se on varmaan se meidän isoin, vaikka valmennus on ehkä tärkein yksittäinen tekijä urheilulaadun kannalta, niin kyllä me molemmat urheilujohtajat ja urheiluvalmentajat tällä hetkellä ollaan niin kuin siinä kaikkein ratkaisivimmassa asemassa. Sitten mä oon edelleen tuolla TPS:ssä vielä seuratoiminnassa mukana hallituksessa, siellä valmentajakoulutuksessa. Pääsen sieltäkin, mä pääsen seuraamaan urheilua vieläkin aika paljon niin kuin sieltä sisältä päin. Ja välillä tuntuu, että puhutaan kahdesta ihan eri asiasta, kun lukee lehtiä, mitä siellä puhutaan urheilusta ja sitten mitä se urheilu on sisältä päin katsottu. Se on tosi harmi, että media brändää tällä hetkellä urheilua. Se on varmaan meidän urheiluihmisten heikkoutta. Että siellä tavallaan niin kuin tämmöisillä vähän negatiivisilla klikkauksilla kerrotaan urheilusta, mitä huonoa täällä tapahtuu. Hei, tässä kun mä käyn läpi yleisesti näitä asioita, niin lähtökohta on se, että meillä on Suomessa huippuosaajia. Meillä on huippu-urheilujohtajia, meillä on huippuvalmentajia, meillä on huippu-urheilijoita hyviä, mutta se on aika pieni osa. Ja puhun enemmän ehkä siitä niin kuin keskiarvotoiminnasta, semmoisesta valtavirrasta, missä mun mielestä meidän toiminta menee. Eli iso arvostus näille kaikille osaajille, jotka elää jo niin kuin ihan ajassa ja vähän edessäkin. Mutta jotenkin mulla on semmoinen tuntu, että meillä on vielä paljon niin kuin tässä keskiarvotoimintakulttuurissa niin parannettavaa, vaikka meillä on hyviä esimerkkejä. Ja kun mä puhun urheilusta ja liikunnasta, niin mä tässä yhteydessä tarkoitan organisoitua urheilua, seuratoimintaa ja siitä eteenpäin. Tämä on vaikea yhtälö tämä urheilu ja liikunta. Niin kuin sanoin, että tavallaan jaettu vähän niin kuin kahteen osaan. Ja mulla on joissain, ihan sen takia, että ei ollut aikaa, niin joissain logoissa on Olympiakomitean logo,
Se ei tarkoita, että ne olisi olympiakomitean niin kuin kannanottoja, vaan ne on ihan mun henkilökohtaisia asioita, mitä mä oon ehkä olympiakomiteassa yrittänyt viedä eteenpäin, niin älkää sekoittako niitä. Ja sitten vielä tähän alkuun, niin kyllä mä otin vähän vanhempana luennoitsijana, tai en mä tiedä, onko mä niin kuin Spullin perspektiivistä vanha, mutta kuitenkin, kun me puhuttiin alun perin, mikä se aihe täällä oli ihmisen kohtaaminen ja yhteistyövalmennuksessa, niin kyllä mä vähän laajensin sitä aihetta nyt ja ihan tämän tilanteen takia, mikä meillä urheilussa nyt tällä hetkellä just on. Se on jo muuttunut siinä puolesta vuoden paljon, kun me sovittiin tästä otsikosta. Tapio kysymykseen, että miten valmentaja oppii valmentamaan, niin mun vastaus on, että valmentamalla. Ja se on iso asia mun mielestä, kun puhutaan valmentajakoulutuksesta. Niin se paras paikka oppia on valmennuksessa joka päivä, arkipäivä mun mielestä. Tämä oli vaikea koostaa tämä esitys siitä, missä mä lähdin liikkeelle, mutta mä ajattelin, että tuon 3 asiaa, mitkä mä ainakin haluan tuoda esille heti tähän alkuun, niin otan ne tähän käyttelystä. Mitäs päin täällä? Vai onko tää päällä vielä? No niin. Kävi jo äsken. Voi. Mitä? Tekniikka pettää aina. Onko sun siinä voiko napauttaa tää? Ei toimikaan ihan kaukaa. Mä paristun näissä jotain sen sellaista. Voidaan tehdä toki myös tällainen. Eli tosta mennään. Sitten vaan valinnan päivällä. Yes. Tätä mä kaipaan suomalaiseen urheiluun. Vähän niin kuin toi ilo laajemmalla katsotakannalla, että niin kuin tiivistänyt tuohon asiaan, että minkä takia me aloitetaan liikkumaan ja urheilemaan ja pelaamaan, mikä meitä vetää sinne. Joku semmoinen asia, että se tuottaa meille mielihyvää. Se tuottaa meille ihmisille jotain ja mun mielestä se on se kaikkein iso juttu. Jos me puhutaan lasten urheilusta esimerkiksi, niin eikö toi ole se iso juttu, millä me saadaan lapset liikkumaan, me saadaan lapset pysymään siinä urheilussa. Ja tuntuu, että toi asia vähän unohtuu ja ehkä huippu-urheilunkin kannalta, jos me ajatellaan, että se voi olla 20 vuoden vaativa matka huipulle, niin kyllä siitä pitää nauttia siitä matkasta. En mä tiedä, kannattaako muuten uhrata 20 vuotta elämästään johonkin, jos ei siitä niinku todella nauti, mitä tekee. Ja kun on niin mahdottomat määrät, kova vaatimustaso huipulle, niin kyllä mun mielestä siitä matkasta pitää nauttia. Toinen asia on iso asia mun mielestä motivaatio. Että se kaikki, ketkä tässä on mukana, niin se tuli sieltä ihmisen sisältä se halu tehdä asioita. Ja mun mielestä niin kuin urheilun isoin kasvun paikka on siinä, että me pystyttäisiin urheilun avulla vahvistamaan ihmisiä henkisesti. Ajattelen, mitä uutisia kuulee koko ajan esimerkiksi lasten ja nuorten
mielenterveysasioista ja resilienssilaskusta ja vastaavaa. Hei, mihin on kadonnut suomalainen sisu? Onko semmoista enää olemassakaan? Hei, kitistää kaikista pienistä asioista. Eikä niinku ymmärretä isoa kuvaa, että mitä tämä elämä on. Ja sen takia niin toi motivaatiota vahvistava johtaminen ja valmentaminen. Mun mielestä kaikessa johtamisessa ja valmentamisessa se pitäisi olla ykkösasia, että se aiheuttaa innostusta, se tuottaa motivaatiota ihmisille. Ihmiset haluaa tehdä asioita. Me päästäisiin pitkälle. Nyt me johdetaan urheilua aika pitkälti talousexcelien kanssa. Se on urheilujohtamista. Se on tärkeä iso, koska muuten tätä ei olisi. Mutta se, mitä se parhaimmillaan voisi olla, niin urheilujohtajat tukee, innostaa valmentajia, urheilijoita tekemään asioita. Ja kun motivaatio on ollut viime vuosikymmenen oikeastaan iso tutkimuskohde, niin siitä alkaa olla niin paljon tietoa, minkälaista johtamista on semmoinen johtaminen, joka tuottaa sitä motivaatiota ihmisille ympärille. Mutta me ei vielä olla sitä saavutettu mun mielestä. Ne parhaat johtajat ja valmentajat on sen jo saavuttanut. Ja sitten kolmas semmoinen asia, minkä halusin nostaa tähän näin, on yhteistyö, yhdessä tekeminen. Ja sitten, mikä urheilun kannalta halutaan kehittyä, niin on koko ajan oppiminen. Yhdessä tekeminen ja oppiminen. Koska vielä tulevaisuudessa sanotaan, että tulevaisuudessa tekeminen ja oppiminen on yhtä. Ne on sama asia. Ja jos me mietitään tällä hetkellä suomalaisen urheiluyhteisön yhteistyötä, niin se on huonolla tasolla. Se pitäisi olla suomalaisten vahvuus. Me puhutaan ihan eri kieltä. Ei me niin kuin ymmärretä toisiamme. Ja jokainen, varsinkin jos on joukkueella edes ollut mukana, niin tällä yhteistyön tasolla ei pääsisi B-sarjaa eikä C-sarjaakaan. Meillä on niin kuin todella paljon siitä, miten me ihmiset voitaisiin tehdä todella yhdessä töitä. Ja se, jos me osattaisiin ihmistä kehittää niin kuin sen motivaation kautta, henkisen vahvuuden kautta, niin sitten meidän pitäisi olla näitä yhteisöjä, missä tuetaan ihmisiä, missä ihmiset kehittyy, missä johtajat kehittyy, missä valmentajat kehittyy. Nämä kolme isoa asiaa, mitä mä kaipaisin suomalaiseen urheiluun. Meillä on yleensä asetettu niin kuin tulostavoitteita. Mun mielestä meidän pitää löytää yhteisiä toiminnallisia tavoitteita. Pystytään me tuottaa semmoista toimintaa, mikä aiheuttaa innostusta? Pystytäänkö me tukemaan ihmisen motivaatiota? Pystytäänkö me tekemään yhteistyötä? Onko meillä yhteistavoitetta suomalaisten urheilutekijöiden keskuudessa? Mä en tiedä. Toi ensimmäinen itseisarvo, että me säilytetään se ilo, innostus. Mutta urheilulla on todella monta erilaista välinearvoa, mitä urheilun kautta yritetään saavuttaa. Ja mä nostaisin niin kuin 2 isoa tavoitetta urheiluun. Elinvoimainen kansakunta
kaikki varmaan tiedätte näistä tutkimuksista, UKK. 50 vuotta ollaan nyt menty alamäkiin. Ei. Velkainen maa. Me ei pystytä maksamaan omia laskujamme tällä hetkellä. Miten me voidaan tukea huippu-urheilua jatkossa, jos tätä yhteiskuntaa pitää pystyssä? Eikä näy hei suuntaa paremmasta tällä hetkellä. Vaikka kuinka ei hoetaan lisää liikettä. Ainakin mun aikana nyt on hoettu 50 vuotta lisää liikettä, mutta ei liiku. Ei liikuta tarpeeksi. Kun ei ole motivaatio liikkua. Ihmisille ei ole halua pitää itsestään huolta. Ei. Mä uskon, että ainakin vanhemmat ihmiset tää ymmärtää liikunnan ja levon ja ravinnon merkityksen, elämäntapojen merkityksen omalle hyvinvoinnille. Tuntuu, että suurin osa ihmisistä ei niin kuin osaa tiedostaa sitä, ainakaan nuorempaa. Ja mun mielestä ei ole parempaa foorumia vaikuttaa tuohon suomalaisten toimintakykyyn kuin urheilu, organisoitu urheilu. Ja sitten toinen menestyvä huippu-urheilu. Oli vaikea kirjoittaa, kun tiesi, että joku humun tavoite vai huippuyksikön tavoite oli joskus, että ollaan paras Pohjoismaa. Emme yllä. Mulla lukisin ensin, että edes muiden Pohjoismaiden tasolle. Me ollaan jäljessä. Saatikka sitten ihan niin kuin laajemmin. Miksi samantapaiset maat tässä ympärillä niin kuitenkin ehkä menestyy? Ei nyt pelata pelkästään näihin kesäolympialaisiin, vaan muutenkin niin paremmin kuin me. Tätä mä oon itse ollut vaikea ymmärtää. Meillä on tämä menestyvä huippu-urheilu, mitä me halutaan. Ja sitten tämä elinvoimainen kansakunta. Niin nämä kaksi asiaa yhdistyy lasten ja nuorten urheiluvaiheessa. Täällä pitäisi toimia niin, että meillä olisi paljon enemmän lahjakkuuksia täällä huippu-urheilun porteilla. Ja täällä pitäisi niin toimia, että koko iso määrä lapsia ja nuoria, mitä meillä on täällä, me pystytään auttamaan niitä toimintoihin. Nyt kun puhutaan huippu-urheilusta, puhutaan aika paljon tästä huippu-urheiluvaiheesta, että miten se nyt tällä hetkellä pitäisi organisoida Suomessa. Ja se on ihan oikein. Meidän pitää niin kuin katsoa, miten tämä huippu-urheiluvaihe tosiaan pitäisi tehdä. Mutta toi kokonaisuus niin on mun mielestä aika ratkaisevassa osassa. Jos me ajatellaan, että yhdessä ikäluokassa tänä päivänä syntyy lähelle 50 000 lasta. 35 000 niistä tulee urheilun pariin. Niistä noin 500 ehkä kokeilee täällä siipiä huippu-urheilua. Ja loput ei. Meillä on aika iso dropoutti urheilussa sen takia, että me mennään pelkästään tuonne ehdoilla. Ja sitten toisaalta meillä on dropoutti tästä yhteiskunnasta, syrjäytyminen, mitä me voitaisiin tämän kautta tukea. Niin kuin tällä hetkellä
näyttää siltä, että me ei oikein onnistuta kummassakaan tehtävässä. Me ei onnistuta tällä hetkellä parhaalla tavalla siitä, että me pystyttäisiin auttamaan. Mä en tässä yhteiskunnassa vielä kerran, mä en löydä isompaa mahdollisuutta vaikuttaa tänne kuin organisoitu urheilu. Mutta ei me pärjätä täälläkään. Menetetäänkö me jo lasten ja nuorten vaiheessa mahdollisuus menestyä huippu-urheilussa? Mä ajattelen joukkuelajien kannalta esimerkiksi vaikka joku parkoli, kun se 18-vuotiaan lähti NHL. Miten se saattoi 18-vuotiaan NHL lähteä? Siellä on jotain asioita tehty hyvin lasten ja nuorten vaiheessa. Jos ei olisi tehty, niin se olisi huippu-urheilu. Mun mielestä yksilölajeissa on ihan sama asia. Sitten tulee tämä toinen kysymys, että onko meillä vastuuta urheilulla tästä kansakunnan elimistä? Otetaan se vastuu tästä. Mun mielestä kautta tulisi urheilun yhteiskunnallinen perustelu. Että me pystytään kantamaan vastuuta meidän kaikista lapsista ja nuorista. Teknologia kehittyy, näyttää siltä koko ajan, että ihminen taantuu. Urheilu kehittää ihmistä kokonaisvaltaisesti. Fyysisesti, jos me osattaisiin vielä paremmin henkisesti, sosiaalisesti. Vielä hei, jos me oikein haluttaisiin tehdä se hyvin, niin meidän pitäisi koulun, perheiden, vanhempien, varhaiskasvatuksen ja muiden toimijoiden kanssa tehdä vielä laadukkaampaa yhteistyötä, jotta me saataisiin noista 50 000 vielä enemmän tuonne urheilun mukaan. Tällä hetkellä niin vanhemmat on varmaan se tärkein tekijä lasten hyvinvoinnin. Jos vanhemmat osaa organisoida oman perheen toiminnan hyvin, niin on parhaat lähtökohdat menestyä. Ja sen takia vanhemmat on tärkeitä koulun kautta. Tavallaan yhteistyö koulun kautta, että miten me saataisiin vielä tuonne enemmän. Sitten kun mietitään esimerkiksi tuo ajatus, että erotetaan huippu-urheilu omaksi kokonaisuudeksi, niin mulle nousee kysymys, että kuka pitää huolta huippu-urheilun tarpeesta lasten ja nuorten urheiluvaiheessa? Kuka antaa sinne sen osaamisen, millä me varmistetaan, että meillä on tuo tuplamäärä lahjakkuuksia tähän verrattuna, mitä meillä on. Mikä organisaatio sen tekee? Mistä se osaaminen tulee sinne puolelle? Meillä on, niin kuin Sauli sanoi, 80 000 vapaaehtoisvalmentajaa. Jos tuon kertoisi ammattivalmentajan mediaani palkalla, joka on liian pieni, 30 000. Se tekisi 35 000. Ja se tekisi tuommoinen 3 miljardia yhteiskunnan maksaa niiden palkan, mitä ne nyt tekee. Niin meidän pitää niin kuin vapaaehtoistyö pitää myös arvossa. Tällä hetkellä Olympiakomitean tavoitteena lukee ammattivalmentajia lisää. Siellä pitäisi lukea myös, että pidetään huolta siitä, että tässä yhteiskunnassa säilyy vapaaehtoistyön arvo. Tämä on iso, mutta ei tämä ole mahdoton yhtälö.
pystyttäisiin hoitamaan niin, että tulee tonne urheilijoita, me tulee tonne toimintakykyisiä ihmisiä. Ei se on osaamiskysymys. Oletteko katsonut Markkasen dokumentti? Ei. Ihan loistava. Sen takia toi koripallon viittaus tuonne. Jos oikein miettii, mikä urheilun tehtävä on, niin mun mielestä se on ihmisen sivistäminen. Fiksut pärjää aina. Fiksut pärjää aina. Markkanen on niin kuin ihan loistava esimerkki siitä. Ja tänä päivänä, jos sinne huipulle halutaan ja se halu tulee sisältä, että ei ketään enää voi potkia sinne huipulle. Se tarkoittaa sitä, että ihmisen pitää olla fiksu, jos se haluaa huippu-urheilussakin huipulle. Se pitää olla tosi fiksu. Mitä nuorempana sen ymmärtää, niin sitä suuremmat mahdollisuudet on päästä huipulle. Jes. Tämä oli eka-osio. Hei, palataan perus- ja lajiosiin vähän. Mun mielestä tämä on meidän vahvuus. Ja pitää tehdä ääretön määrä töitä, että tämä säilyy vahvuutena. Lajiosaaminen ja urheiluosaaminen kokonaisuudessaan. Tämä ihmisosaaminen, oikeastaan niin kuin tavallaan tämä henkinen valmennus, jos se vielä oikein niin karrikoidusti yksinkertaista. Niin täällä on mahdollisuus uuteen osaamiseen, siihen mitä tänä päivänä tarvitaan. Tässä samaan aikaan niin koulutus semmoisena, kun se on ymmärretty näin tämmöisinä kursseina, APC, CPA-juttuina, niin se on niin kuin räjähtänyt juttu. Koulutuksesta onkin tullut osaamisen kehittämistä. Se ei tapahdu siellä koulutuksessa, vaan se tapahtuu myös koulutuksessa, mutta ennen kaikkea se tapahtuu siellä toimintaympäristössä. Ja tässä mielessä niin ihmis- ja oppimiskäsitykset on kehittynyt aika vauhdilla viime vuosikymmenellä. Varmaan joku on nähnyt aikaisemminkin tämän mun piirustuksen. Mä valmensin 30 vuotta näin niitä urheilu- ja lajitaitoja. Se oli Kekkosen aikaa silloin. Mä kerroin urheilijoille, miten tehdään. Ja huomannut sen jälkeenpäin, että jokainen urheilija ymmärtää eri tavalla tuon viestin, mikä mä oon lähettänyt. Hyvin vaikea tehdä esimerkiksi joukkuelajeissa yhteistyötä. Ja viimeistään jääkiekko ymmärsi 2009, että hei, kun me kehitetään joukkuetta, niin meidän kannattaakin lähteä yksilöstä liikkeelle. Että me kehitetään yksilöä joukkueessa. Ja sitten toinen, että toi monologi on muuttunut dialogiksi tänne näin, niin sen kautta me koko siinä yhteisössä aletaan ymmärtää asioita samalla tavalla. Tavoitteet ja keinoja, miten me toteutetaan asioita. Tämä on yrityksissä, tämä on urheilussa aika paljon niin kuin näkee, on 2 erilaista toimintatapaa. Miten toimitaan. Ja se, mikä tässä on mun mielestä niin kuin parasta, että kun valmensi näin, niin tämä ei ollut kovin suuri oppimistilanne valmentaja. Kun vaan kertonut, mitä teette ja missä tämä menossa. Mut kun sä joudutkin hyppäämään tänne ja sun tehtävä ei ole enää tietää itse, vaan
ymmärtää, mitä toinen ajattelee, niin tämä on se oppimispaikka. Tämä on se kehittymispaikka, missä valmentajakin alkaa kehittyä. Tai missä urheilujohtajakin voisi alkaa kehittyä. Siinä, kun sä kohtaat erilaisia ihmisiä ja alat muodostamaan sitä yhteistä ymmärrystä. Eli tämä muutos on tapahtumassa. Ja kuinka nopeasti ne parhaat valmentajat on jo ollut vuosia tuolla puolella. Mutta tämä niin tavallaan hierarkiasta siirtyminen tänne luottamukseen ja yhteisen ymmärryksen toimintaan, niin mun mielestä vähän siinä suomalainen urheilu kipuilee tällä hetkellä. Tämä oli paljon helpompaa näin. Ja voisi sanoa, että jos sulla on tyhmät ja laiskat urheilijat, niin tämä on se tapa toimia. Mutta jos sulla on fiksut ihmiset toiminnassa mukana, jotka ylittää sun oman tason, niin tämä on se tapa toimia. Ja tämä on myös se, että me päästään kehonvalmennuksesta niin mielenvalmennukseen, mikä on niin kuin se ehkä ihmisen isoin potentiaali. Jos mun kello aika, olisi monta minuuttia jäljellä. Voidaan 15. Joo. 15. Jää vähän yli. Suomalaisen valmennuksen malli. Tämä on meidän tukijalka. Vahva urheiluosaaminen, urheilijan kehittyminen ja lajiosaamisen kehittyminen. Tavallaan tänä päivänä niin tässä koulutuksessa, tässä osaamisen kehittämisessä, niin painopiste onkin tällä puolella. Miten me osataan kohdata ihmisiä. Urheilijana, ihmisenä kasvu, urheilijan voimavarat, itsensä kehittämisen taidot, kuulumisen tunne. Eli palataan vähän tuonne Mauri Rauhalan filosofia holistisesta ihmiskäsityksestä. Kun urheilu on maailman paras foorumi kehittää ihmistä kokonaisvaltaisesti. Meillä on keho siellä pelissä, meillä on mieli pelissä ja meillä on aina erilaisia tilanteita. Ei parempaa paikkaa ole. Meillä on kaikki 3 kokonaisuutta mukana. Valmentaja, urheilija, laji. Mä näkin aika kauan, 30 vuotta. Mä yritin oikasta. Mä valmentajana yritin niin kuin kehittää sitä urheilijan ominaisuuksia. Miten kehitetään anaerobista kynnystä ja miten voimaominaisuuksia ja näin. Meni 30 vuotta ymmärtää siitä, että on toi urheilija, joka tekee ne suoritukset. Mun tehtävä on niin kuin auttaa urheilijaa tuossa asiassa. Jos ajattelee nyt näitä esimerkiksi urheilun työnjakoja tällä hetkellä, niin lajiliittojen pitää ehdottomasti pitää tästä huolta. Se on lajiliittojen vastuulla. Jos me ajatellaan suomalaisen urheilun yhteistyötä, niin olympiakomitean vastuu pitää olla tämä toimintakulttuuri. Miten yleensä toimitaan ihmisten kanssa? Miten lajiliitot tekee yhteistyötä? Miten lajiliitot ja osaamisverkosto tekee yhteistyötä? Vaikea on tonne vaikuttaa. Vaikeaksi tästä tämänhetkisestä jutusta tekee sen, että nyt pitäisi osaaminen kasvaa psykologisen ja pedagogisen puolella. Ja se vaatii sitä, että valmentajakin pitää tuntea jo itseensä. Johtaa itseensä. Valmentaja pitäisi tuntea ihmiset, erilaiset ihmiset ja olla
kohtaamistaidot, että pystyy toimimaan erilaisten ihmisten kanssa. Ja sitten yhteinen tekeminen. Hei, tämä nyt tulee tosi huono lyhyessä ajassa. Mun mielestä syntisen valmennuksen paketti edelleen sekaisin. Koska sanotaan nyt vaikka se päävalmentaja, se valmentaja, joka on sen urheilijan kanssa, niin se on se psyykkinen valmentaja. Haluaa tai sitä ei. Miten se kohtaa, miten se kommunikoi, se vaikuttaa siihen asiaan. Ei voi olla, että joku tulee välillä käymään siellä. Valmentajat, ne tarvittaisiin apua siinä, että miten me kohdataan. Edelleen kysyy esimerkiksi valmentajalta, että no miten teidän psyykkinen valmennus on järjestetty? Joo, meillä on asiantuntija. Joo, meillä on kisajoukkueesti asiantuntija. Se pitää olla siellä arjessa se asiantuntija joka päivä mukana, jos se on se psyykkinen valmennus. Tämä on semmoinen asia, missä vaatisi niin kuin eniten töitä. Tämä kokonaisuus, toimintatavat, miten toimitaan, että se toiminta olisi innostavaa. Tässä on paljon noita esiä rajaa. Tehnyt monta kymmentä vuotta töitä näiden asioiden eteen. Ja nyt tuolla on yleensä niin tämmöinen hyvän tekeminen, merkityksellisten asioiden tekeminen on noussut niin voimakkaasti. Maslowin tarvehierarkiassa ei se olekaan enää se itsensä toteuttamisen tarve, se korkein, vaan toisen auttamisen tarve. Ja mun mielestä me ollaan urheilussa nimenomaan auttamassa toisia. Me ollaan auttamassa toisia kehittymään. Martella on siinä hyvä asiantuntija Suomessa. Joo, ehkä jätetään tähän sen verran olympiakomitean suunnasta. Siellä on vuoden alussa tehty niin kuin tämmöinen iso linjaus siitä, että johtamis- ja valmennusosaaminen on se meidän ykkösasia. Ja pitää kehittää kaikkea osaamista, lajiosaamista. Tällä hetkellä meidän kannattaisi keskittyä siihen. Tullaan viimeiselle sivulle vielä, mutta aina mennään vaan ihan loppuun asti. Ei ylitetä aikaa. Suomalainen urheilu. Mä en ainakaan näe niin kuin mitään, mutta jos me halutaan menestyä, se on ihminen, joka menestyy. Osataanko me kehittää ihmistä? Osataanko me kehittää meidän yhteistyötä? Ei. Me tarvitaan, sitten kun lähdetään ihan sinne huippuun tavoittaa ja ymmärrän hyvin sen, että yksilön lajit on vähän erilaisessa asemassa kuin joukkuelajit. Me tarvitaan sinne taloudellista tukea yksilöille, jos meillä on jossain vaiheessa huippuja. Kyllä me ollaan se suuri voimavara. Ja lähtee ihan urheilun johtamisesta siitä, miten tuetaan valmentajia ja valmentajat osaa auttaa. Liian paljon me puhutaan tästä. Hei, kiitos mahdollisuudesta. Ohitin vähän aiheen, mutta ainakin silloin tällöin viippasarja. Hyvä.
Kiitoksia Erkka. Nyt olisi tarkoitus, että vähän pöytäkunnittain keskusteltaisiin tästä aiheesta, että mitä Erkan ajatukset herätti teissä.